koitetaan ottaa biisiä, niin kuule tätä kokonaisuutta. Otetaan tämä. Hiljalleen saa alkaa tulla vähän tänne lähemmäksi päin. Meillä alkaa täällä yhteinen show. Tervehdys kaikille. Mun nimi on Saara Närä ja saan tänään juontaa tämän taikayötapahtuman teille. Taikayöllähän on meillä aika pitkät perinteet, nimittäin se on ensimmäistä kertaa järjestetty tasan 30 vuotta sitten. Ja ihan sillä lailla hauska elämänkehä tässä kiertää, koska mun isoäiti Liisa Pirilä on ollut tuota taikayötä silloin ensimmäistä kertaa järjestämässä yhdessä Aija Keräsen kanssa. Sellainen superopettaja kaksikko silloinen ollut asialla. Ja tänään täällä, ihanaa että teitä on jo tullut paikalle, jonkin verran meillä löytyy kirppismyyjiä. Ja sitten meillä löytyy vähän niin kuin kahviomyyjää tuolta taaempaa. Kirjastossa on poistokirjoja 9 asti myynnissä. Ja kotiseutumuseo, pullomuseo 8 asti auki tänään. Siellä pullomuseon edessä on meillä vähän veistotaidetta. Nimittäin hernejärveläinen Leevi Halonen on siellä aamusta asti veistänyt yhdestä puusta. Aika hienoa taideteosta. Tuolta Instagramin puolelta ainakin jo näkee sitä kuvaa, mutta suosittelen käymään kävelemässä siellä pullomuseolla päin. Se veistotaiteen teko on hienon näköistä ja se puu on upea, mitä hän on sinne jo tehnyt. Ihana nähdä, että teitä on täällä tosi tosi paljon. Tervetuloa uusillekin kasvoille Rutakon taikayöhön. Haluan kertoa, mitä täällä vähän nyt tapahtuu. Kohta saadaan nauttia vähän Tanhu-esityksestä, mutta ennen sitä kerron teille, että museot on meillä auki 8 asti, eli kotiseutumuseo ja pullomuseo. Siellä voi vierailla tänään vielä 8 saakka. Ja siinä pullomuseon vievällä tiellä on nähtävillä myös veistotaidetta, joka tänään sinne on tehty aamusta asti. Kirjasto on auki 9 asti ja siellä on poistokirjamyynti, eli kirjastossa voitte käydä sisällä vierailemassa poistokirjoja, ihailemassa ja toki myös lainaamassa luettavaa kotiin. Haluan kertoa teille Sonkajärven kirjamessuista, jotka tulee Sonkajärvelle marraskuussa. Siis ihan oikeat kirjamessut tänne meidän Sonkajärvelle. Siellä tulee olemaan kirjailijavierailijoita, muun muassa Rosa Liksom, Antti Heikkinen, Marko Kilpi ja Paula Noronen. Jyri Paretskoikin esimerkiksi on sit marraskuussa tavattavissa täällä. Ja kirjailijahaastattelujen kautta myös kuultavissa. 14-15 marraskuuta on Sonkajärvellä kirjamessut. Laittakaa ehdottomasti jo kalenteriin. Joo. Tuolla kirjaston näyttelytilassa on Sari Hakalan akryylimaalauksia nähtävillä ja kotiseututalolla Jari Intosen valokuvanäyttely. Nautitaan hei ihanasta illasta ihan 8 asti täällä kirjaston edustalla. Pienen hetken päästä Tanhuaija ei ihan vielä, kerron siitä lisää kohta, mutta pieni huilitauko tähän väliin. Kiertäkäähän kojuja ja nauttikaa olostanne. Niin.